Tässä vaiheessa tämä tietoliikennetuotteiden kysyntä ja tietoliikenneverkkojen rakentaminen oli todella voimakasta, kun nämä mobiilipuhelimet yleistyi. Ja Scanfil oli tässä niin kuin erittäin hyvässä asemassa sillä tavalla, että me oltiin jo toimittajina tietyille tämmöisille tietoliikennetekniikan asiakkaille, ja sitten tämä kasvu niin kuin näiden tuotteiden menekin kasvu mahdollisesti meillekin erittäin nopean niin kuin kehityksen. Meillä oli strategiana olla tämmöinen asiakaslähtöinen yritys, ja silloin kansainvälistyminen tuli sen asiakastarpeen kautta. Tässähän oli jo tämä telekommunikaation tai tietoliikennemarkkinoiden voimakkain lasku oli tapahtunut silloin, kun tultiin 2010-luvulla. Ja samoin tämä kansainvälistyminen oli jo edennyt näissä tietoliikennetuotteissa hyvin pitkälle. Mutta edelleen tämä tietoliikennemarkkinan muutos niin kuin jatkuu sillä tavalla, että nämä tuotteet tuli entistä tehokkaammaksi ja sitä kautta sitä niin sanottua hardwarea rautaa, niissä tarvittiin entistä vähemmän. Sitten tämä toinen asiakasryhmä, mitä me silloin kutsuttiin teollisuuselektroniikaksi, niin tämä oli niin kuin vakaampi. Mun mielestä menestyksen avain on kyky sopeutua muuttuvaan toimintaympäristöön. Tämä Scanfilin kulttuuri ja strategia, jossa keskitytään tähän, on keskitytty asiakastarpeisiin. Tämä antaa niin hyvän pohjan toimia erilaisissa ympäristöissä ja sitä kautta karsia turhaa ja keskittyä olennaiseen. Tietysti kilpailu tulee varmasti olemaan edelleen kovaa, mutta uskomalla näihin omiin vahvuuksiin ja toimimalla niiden mukaan, niin mä uskon, että meillä on hyvät mahdollisuudet pärjätä myös jatkossa.